Näin metsästän teertä pellolla. Valitsin paikan siksi, että tiedän teerien toistuvasti olevan tässä valesoitimella aamuhämärissä. Olen paikalla hyvissä ajoin ennen auringon nousua. Levitän pellolle Motonetista hankitut samettiteeret. Ne ovat etukäteen täytetyt noin 30 metrin etäisyydelle valitusta passipaikasta. Koska houkuttelu perustuu valesoitimeen, selviän pelkällä teeren kiakaisulla kautta suhinalla, minkä pystyn tekemään itse ilman mitään ongelmia huulillani. Jätän samettiteeriin välin, jotta lintu laskeutuu kuvien keskelle haluamani paikkaan tai kuvien reunoille, jolloin minulla on selvät ampumasektorit. Koska sänkipellolla ei ole mahdollista naamioitua kunnolla, tästä syystä käytän Sitkan Apex-asua, jossa on muun muassa naamiohuppu sekä maastokuvio, joka maastoutuu sänkipeltoon todella hyvin loppusyksy. Kun teeri tulee ja laskeutuu pellolle, voi täysin vatsalihasten avulla nousta istuma-asentoon, tähdätä rauhassa kohti teertä ja hän vain kuikoilee sieltä jyvän takaa ja puristava laukaus. Ei aina tarvi koiraa. Toka. Hupsista. Jokainen tietenkin tyylillään, mutta ei se teeren metsästys niin vaikeaa ole.